No moro! Mulla olisi tästä myös video liittyen RC-piireen mittauksiin. No, tässä oppikirjassa sivulla 245 on tämmöinen yksi tehtävä, että lasketaan tämmöisestä virtapiiristä impedanssi, zeta, ja siinä on tämmöinen homma. Siinä on jännitelähde, 500 hertsiä. Ja tässä ei ole jännitettä, mutta mä ajattelin, että mä teen sen tuohon kohta 5 voltin jännitteellä. Ja sitten tuossa näet, siinä on R, 120 ohmia ja kondensaattori on 2,2 mikrofaradia. Ja siinä mä oon tässä tehnyt näin, että mä oon laskenut tuosta kaikki nämä reaktanssit, sitten impedanssit ja tuosta tehnyt sen vastuskolmion. Niin minkä näköinen tämä homma sitten on tuossa, kun tehdään jollain komponenteilla? Ja se on mulla niin kuin nyt tossa, ja tässä on periaatteessa näin, että tossa on R, tässä on C, eli siinä virtapiirissä ei ole mitään muuta kuin noi. Ja periaatteessa tuossa nähdään se juttu. Niin mä voin tuossa kohta mittailla sen, että ne varmaan ovat nämä samat komponentit tossa, mikä se tehtävä sitten oli. Ja tästä puuttuu vielä se virtalähde, joka mulla on totta kai tässä taajuusgeneraattori. Ja tuohon mä oon laittanut valmiiksi sen noin 500 hertsiä tossa. Se on nyt tässä 0,3 vajaa, mikä onkaan tuolla. Ja sit tuossa näet, tästä lähtee sitten sen ulos tuosta siihen meidän virtapiiriin kohta. Ja sehän oli näin, että amplitude tossa, niin on se jännitteen määrä, mikä sitten siellä sitten saa ulos. Noin, tosta yleismittari tohon ja tosta sitten ensiksi se toi R tosta ohmialueelle. Tuolla, totta kai näin. Ja mittaan tästä navoista näin. Näyttää tossa 178. Okei. Se ei aina ole täsmälleen se arvo, mikä se niinku on, siis se nimellisarvo, se voi olla. Tässä tapauksessa 175 ja 185 välillä joku semmonen. Et sit pitää päätellä, että se nimenomaan on se komponentti. Okei. No. Sitten kondensaattori tuossa, niin tässä mittarissa se on niinku tuolla, tuo keltainen juttu, mikä tuossa on täällä. Niin siihen pääsee tuosta painamalla tota. Noin. Niin sitten tää tulee tuolla faradit tänne ja pistän sitten tästä mittauksen, niin näyttää tuolla 2,27. Tämä oli 2,2 tällä niinku nimellisarvoltaan, mutta se on tuossa vähän yli. Silläkään ei ole sillä väliä. Olisi tuossa. Noin, sitten tämä on tässä tämän näköinen tämä niin mittausjärjestely tässä ja siihen tarvitaan myöskin virtamittari, se on mun tässä. Ja muistakaa semmonen homma, käytännössä melkein jokainen virtamittari, tai siis yleismittari, jos mittaa virtaa, tarvitsee ottaa tästä se mittajohto pois ja laittaa se tänne. Ja tuolla lukee toi A, on tuolla, näin. Sitten tossa, tai valitsin tohon, missä on A ja vaihto, on siinä. Tulee mun tohon. Koska sehän oli näin. Ihan mikä vaan virtapiiri meillä on kyseessä, niin se virtapiiri pitää vähän niin kuin sit poikkasta ja laittaa sitten se virtamittari siihen väliin. Niin kuin nämä. Sitten yksi toinen juttu oli se, että jos tässä olisi kyseessä vastuksien sarjakytkentä, niin sehän oli näin, että se koko jännite, mikä siihen virtapiiriin tulee, on näiden osajännitteiden summa, U1, U2, mutta jos meillä on siellä kela tai kondensaattori, ja tässä tapauksessa kondensaattori on näin, niin silloin se suora yhteenlasku ei niin kuin toimi, vaan silloin pitää käyttää laskinta ja pitää ottaa semmoinen homma kuin Pythagoran lause, ja se myös tänästä selviää, ja siinä oli semmoinen pointti, että hommakkaa tämmöinen laskin, missä on ensinnäkin tämä jakolaskutoiminta tuossa sekä nyt tässä tapauksessa, pistän tuohon vähän lähemmäs, niin tämä nelijuuritoiminta, mikä tää sitten on nelijuuri, joku 5 toiseen plus 9 toiseen on sitten täällä jotakin tuolla niin kuin näin. Nimittäin jos ei tämmöistä ole, ei mikään ongelma sekä juttu, mutta sitten piti käyttää sulkumerkkejä siellä ja se niin helposti jää laittamatta se, jos laskee Pythagoran lauseella impedanssia tai koko jännitettä, niin se pitää laittaa sitten niin kuin semmoinen laskin, niin
ja laskutoiminto, sulkumerkki, sitten laskutoimitus, sulu kiinni, on merkki. Mutta kumpi vaan, mutta tämmönen on näppärämpi. No niin, sitten tuossa taajuus on nyt, tässä vähän noussut varmaan tuossa äsken sitä hieman tuossa osuus. Mä pistän tuosta sen ihan vähän pienemmäksi, jos sais sen siihen. Noin, tämä tarkkuus riittää meille. 499. Tossa. Noin, tämä saa riittää meille, tämä tarkkuus. Ja laitanpa sitten näin. Eli periaatteessa siitäkin tulee nyt vaihtojännit, että mikä on 5 volttia. Olis näin. Niin mä pistän tämän sitten tuohon kiinni. Näin. Ja toisen tähän vastuksen jalkaan. Noin. Niin nyt mulla olisi tässä periaatteessa se virtapiiri olisi tässä niinku valmis. Että tää nyt ei tämän kummallisempi ole periaatteessa. Tosta tulee sisälle RC ja menee ulos tosta. Ja nyt lähtee mikä on mua tossa. Olis näin. Niin tehdään nyt sit se jännitteiden mittaus. Noin. Ja sehän pitää olla näin, että jos mittaa jännitettä, ja tässä tapauksessa se on vaihtojännitettä, tossa V ja vaihto tonne. Sitten täällä pitää olla V:ssä, ja V ja KOM on näin. Ja nyt tämä tästä tämä arvo, mikä tää nyt on, niin se johtuu siitä, että tuolla heilu ja tuolla niinku muuttuu hieman. Kun toi mittari nyt ei tiedä, että missä päin maailmaa se nyt menee. Tässä vieressä on kuitenkin sähkölaitteita, vaikka tämä tässä aiheuttaa siihen jotakin häiriötä. Menee johto tähän samansuuntaisesti, niin se jutun nimi on semmoinen, että näihin mittajohtoihin indusoituu joku pikku jännite, ja se luulee, että siellä on tässä sitten 0,0 jotain, mutta ei siellä oikeasti ole. Okei, no, mittaus käyntiin. Nyt ei ole väliä kumman laittaa kumpaan, vaikka tonne, tänne, alkuun ja loppuun. Näyttää tossa 2,5 volttia, pistää vähän lisää, jos sen saisi siihen 5 volttiin, 3, 4 ja sitten vähän vielä lisää, jos saisi siihen noin 5,01. Tämä riittää meille tämä tarkkuus tässä. Sen saisi kyllä tästä varmaan tosta nyt sitten hieman, se hyppää vaan niin helposti sinne jonnekin nelosen puolelle, niin joo, no tämä riittää meille tämä tarkkuus. Noin. Elikkä, jos virtapiirin oli tarjolla nyt sitten toi 5 volttia, mittaamme sen R:n yli olevan jännitteen. Pistän tosta sen näin. On 3,395. Okei. Ja mä teen nyt tässä semmosen jo, että otan tosta laskimen. Ja juuri 3,95 toiseen plus sitten se toinen jännite, mikä oli sen kondensaattorin yli. Se on tossa se mittaus. 3,07. Okei. Uudestaan tässä. 3,07. Toiseen on 5,002. Okei, homma niin kuin toimii. Ja huomattiin se, että ei voinut laskea yhteen. Jos tuosta laskee yhteen noin 3,95, tulee joku 6,7 volttia. On näin. Ei toimi. Se on näin. Ja se homma oli just semmonen. Että jos on sitten tässä on niitä, tässä on näin. Että tämä vektori, tässä näin. Tämä oli se U, mikä liittyi siihen tuohon vastukseen. Tänne alaspäin oli se, mikä liittyi siihen kondensaattoriin. Niin se vino-osuus, mikä tässä on, niin se pitää laskea tuolla tavalla. Ja sen nimi on Pythagoran lause. Se on tuttu kaikille kyllä teillä siellä. Viimeistään on tullut yläasteella joskus siellä, mutta se on näin. Eli jos sulla on ihan mikä tahansa suorakulmainen kolmio tonne suuntaan, tänne suuntaan, niin se vino-osuus, mikä on näin tehdään, tämä toiseen plus tämä toiseen, ja siitä neliöjuuri tulee toi. Noin. Sitten se virta. Niin sen pystyy totta kai laskemaan sekä mittaamaan. Niin
jos se tulos sitten poikkeaa tosi paljon, siis se mitattu ja laskettu arvo, niin sitten on ollut joku häikkä jossakin. Mutta tehdään tässä mittaus nyt ensiksi. Niin homman nimi on semmoinen aina ollut, se on vähän niin kuin hyvä tapa, että pistämme sen jännitteen ensin pois päältä, näin. Totani, jos tässä olisi vaan ottanut pois tästä, niin kuin näin, ei siinä mitään käy. Mutta jos siihen niin kuin tottuu ja tuudittautuu, että mistään jännitteistä ei tapahdu mitään, niin se on niin kuin väärin. Jos meillä on nyt se verkko, ja 230 tai 400 volttia, niin siellä vaan ottaa jonkun johdon irti ja koskee siihen, niin se ei siellä missään nimessä käy. Niin teipä nyt siis näin. Okei. No, tästä virtapiiri niin kuin poikki, okei. Niin toinen sitten tähän, mikä oli irti näin, ja sitten toinen mittapää sitten tohon noin tuolta, mä saan näin sen. Sitten tossa sähkö päälle näyttää tuolla siis 0,0298. Eli 28 milliampeeria olisi tossa se homma. Virtaa menisi sen verran. Okei. Ja otan nyt tästä kuitenkin vielä sen pois päältä. Ja nyt tehdään tästä se laskutoimitus, se homma. Ja tähän pitää laskea ensiksi tämän siis kondensaattorin kapasiteetin reaktanssi XC. Se tehdään nyt. Ja sehän näin tosta laskimella. Pikku zoomaus. Noin. Menee näin tossa. 1/2 × π. Shifti ja toi tulee pi. Kertaa taajuus 500 Hz. Kertaa se kapasitanssi oli 2,2 mikrofaradia. Ja se on tässä monesti se vaikein. Mutta tässäkin toimii tosiaan tämmöinen juttu. 2,2. Sitten täällä tossa. Kertaa 10 potenssiin -6. Et tämän takia siinä kurssien alussa aina käännetään ja väännetään, jankataan niitä mikroja, kiloohmeja, mikroja tuolla ja 10 potenssimuotoja. Tarvitaan just tässä. On näin 144,6 ohmia. Ja nyt kun mä sitä en enää monta sekuntia muista, mä pistän tähän näin. Mä pistän tuohon noin. 64,68 ohmia oli tossa. Noin. No sitten. Sama juttu. Että se vektori R oli näin päin. Ja se oli jo valmiina. Se on tämä suoraan. Elikkä se oli 120 ohmia. Sitten toi. Mutta se ei ole nimenomaan siis pluslasku. Vaan tänne suuntaan. Ton verran alaspäin. Ja se vino-osuus on se meidän kokonaisimpedanssi. Joka toimii sitten näin. Tossa. Neljä juuri, R, 180 ohmia toiseen, plus toi äskönen oli 144,68 toiseen. Tulee 230,94. Mä pistän sen tähän näin tuolla. Tää oli muuten XC, sit tosta Z oli tuolla, että 230,94 ohmia. No näin. Se on siinä. No, sitten. Seuraava homma. Se virran laskeminen. Niin sillä ei ole mitään väliä, että mikä se niin kuin ohmin laissa oli. I on U jaettuna R:llä. Mutta ei sillä ole mitään väliä, että onko se R joku muu kirja, niin kuin tässä se on. Se on I on U jaettuna Z:lla, niin kuin tuo oli, toi noin. Elikkä U oli 5 jaettuna 230,94 on näin. Tulee 0,022 pyöristettynä on näin. Okei, ei mitään hätää. Se on kuin tämä sama vastaus, 22 milliampeeria. Ja sehän taisi olla mitattuna vähän enemmän. Mutta
siihen vaikuttaa ehkä tässä kohtaa nyt semmoinenkin asia, että tämä resistanssi ei ollut täsmälleen nyt sitten se 180, se oli vähän alle. Tämän kapasitanssi oli nyt sitten vähän yli, ehkä se johtuu niinku siitä. Se on näin. No niin, nyt tässä on sitten toi uusi mittausjärjestely ja mulla on tässä mukana oskilloskooppi. Näistä oli jo omat videonsa, että mikä nämä oli. Voitte katsoa ne. Ja edelleenkin tässä on tää käynnistämä sama homma. Tuosta lähtee niinku tämä tulostulo, menen tuohon virtapiiriin näin tuolla. Ja tässä nyt sitten saa, tähän saa näkymään kaksi kappaletta sit asiaa kerralla. Ja tulee olemaan näin, että toi channel 1 on vastuksen yli oleva jännite ja channel 2 on ton kondensaattori yli oleva jännite. Ja se mittapa on niinku tämän näköinen tässä. Että tää on niinku miinus. Tämä on niinku se itse se plussa, mutta tätä ei tarvitse käyttää tässä, kun se saa sen miinuksen jo. Nyt sitten tämän järjestelmän ottaa itse, ei tarvitse laittaa, niin pistän sen sitten tuohon tähän kiinni tänne näin. Ja toimi näin, että tuosta kun laittaa näin, niin tuosta tulee tämmöinen niinku pieni tommonen koukku, niin se menee sen vastuksen tai komponentin jalkaan. Ja tämä tehdään nyt. Tämä nimittäin voi olla pikkusen hankala saada tänne, mutta sillä ei sillä lailla ole väliä, että laittaako sen sitten sen komponentin jalkaa vain tähän levyyn jotenkin tänne. Niin otan tuosta sen täältä ulos ja pistän sen sitten tuohon kiinni näin. Se on sama asia kuin se olisi tuossa itse komponentin jalassa. Ja nyt jo näkyy tuolla jotain kuvaa näin. Ei mitään vielä hätää ongelmaa. Se on ton näköinen joskus tämä homma. Sitten tämä tuossa tulee sen vastuksen sitten täällä jalkaan noin tossa, niin nyt tähän on muodostunut sitten tämmönen kuva tuolla, niin tähän tulee nyt tämmönen kuva ja siinä on kaksi kappaletta sinialtoja ja nyt toi keltainen mikä tässä sitten on, niin se on niinku periaatteessa tässä, että se menee tuolta näin ylös ja alas täällä. Ja sitten tossa se toinen, toi sinisen värinen, on kondensaattori ylioleva jännite. Niin me nähdään semmonen homma, että ne eivät ole samassa kohdassa ne huippuarvot siellä. Niin kuin tossa. Se on niin kuin tossa. Ja toinen on vähän täällä päin. Niin se meinaa sitä, että tähän on muodostunut vaihesiirtokulma näiden kahden väliin. Ja se idea just oli se, että jos on kysymyksessä RC-piiri, tai RL-piiri, ja RL-piiri oli se, missä oli vastus ja kela sit sarjassa on näin, niin siinä tapauksessa tämä tässä olisi niinku tuolla päin, se on näin. Et sitten siinä on se, että jos tästäkin sitten olisi piirtänyt sen vastuskolmion jonnekin ja olisi katsonut sieltä sitten sen homman tuolla vaikkapa sitten sini, kosini tai tangentilla, että miten monta astassa on, niin se olisi tässä sama juttu tosta tonne, koska yksi tämmönen täysi kierros tässä oli 360 astetta. Ja se tehdään puolestaan näin, tosta shifti ja tangentti, tulee tangentti miinus ykkönen. Se antaa silloin sen meidän konkreettisen sen kulma-arvon asteina. Sitten oli vastaisuuden viereiseen, eli se pystyosuus siellä, joka oli 144,7 jaettuna se viereinen, eli se vaakaosuus 180 ohmia, oli näin, on 38,8 olisi tuossa astetta, niin se vastaa nyt tätä, että jos tässä olisi semmoinen joku toiminto, että pystyisi katsomaan tuosta, että tämän huippuarvon ja ton huippuarvon näin, niin se olisi sitten sen verran siinä. Homma toimii.